Tervetuloa kuuntelemaan Seinäjoen ammattikorkeakoulun ja Vaasan yliopiston yhteisesti tuottamaa hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjaa. Sarjassa energiantuotannon asiantuntijat kertovat, millaisia edullisia ja ilmastoviisaita vaihtoehtoja maatilojen energiantuotantoon löytyy. Podcast-sarja toimii samalla oppaana eri energiaratkaisuja pohtiville maaseutuyrityksille. Opas toteutetaan hajautetun energiantuotannon hybridiratkaisut Etelä-Pohjanmaan maaseudulla Hybe-hankkeessa, jota rahoittaa Etelä-Pohjanmaan ELY-keskus Manner-Suomen maaseutuohjelmasta. Lisäksi hanketta rahoittavat MTK-säätiö, Töysen säästöpankkisäätiö, Seinäjoen Energia ja EPV Energia Oy. Tässä sarjan toisessa podcastissa aiheena on maaseutuyritysten energiakustannusten hallinta ja energiaomavaraisuuden lisääminen. Mukana keskustelemassa on Vaasan Energy Business Innovation Center Webikin johtaja Suvi Karirinne ja projektipäällikkö Ari Haapanen. Minä olen ilmastokestävän ruokaketjun TKI-asiantuntija Anu Palomäki Seinäjoen ammattikorkeakoulusta. Tervetuloa mukaan keskusteluun, Suvi ja Ari. Kiitos. Kiitoksia. Suvi, kertoisitko aluksi, mistä maatilojen ja maaseutuyritysten suurimmat energiakustannukset tyypillisesti syntyvät? No, tietysti riippuu vähän siitä, millaisesta maaseutuyrityksestä on kyse. Ja tietysti maatilojen ollessa kyseessä, niin riippuu myös siitä, mitä se tila tuottaa. Koska yleisesti tietysti lämpöä kuluu viljan tai muun biomassan kuivaamisessa. Ja silloin puhutaan yleensä tietynlaisesta polttoaineista, nesteistä. Ja tämä nesteet on tietysti myöskin sitten, me puhutaan liikennepolttoaineista, mitä maaseudulla kuluu ja siinä maatilan normaalissa toiminnassa. Mutta tietysti sitten kuluu lämpönä esimerkiksi karjatiloissa lämpimänä käyttövetenä ja sitten lämmön lisäksi kuluu sähköä. Ja tietysti automaatioasteesta riippuen niin se sähkön määrä sitten sen kulutus vaihtelee. Et yleisesti ottaen on aika tärkeää aina tietää se oman tilan energiakulutuksen profiili, koska se on tänä päivänä aika hyvin ainakin sähköpuolella saatavissa, niin helpompi sitten miettiä niitä ratkaisuja, kun tiedetään vähän se, että miten sitä energiaa kulutetaan. No, minkälaisia keinoja maatilayrityksillä on energiakustannusten hallintaan? Jatkatko Suvi vaikka tässä? No tietysti, jos puhutaan energiakustannusten hallinnasta, niin on aina sanonut, että paras energia on se energia, mikä jättää käyttämättä. Eli puhutaan silloin yleensä energiatehokkuuden kasvattamisesta. Eli silloin, kun energiaa tuotetaan isossa mittakaavassa, niin tietysti paras olisi, että se käytetään mahdollisimman tehokkaasti. Ja sitä kautta ei tuhlata energiaa, vaan ollaan energiatehokkaita. Ja toinen tapa tietysti on miettiä sitä niin, että okei, tuotetaan itse osa energiaa käyttämästä energiasta, jolloin tietysti me pienennetään ostoenergian tarvetta ja sitä kautta kasvatetaan omavaraisuusastetta. Ja tällöin kummassakin tapauksessa hieman puhutaan sellaisista energiateknologioista, kuten esimerkiksi biokaasun tuotanto, mistä Ari kertoo ehkä sitten enemmän. Puhutaan CHP-teknologioista tänä päivänä, lämpöpumpuista, aurinkoenergiasta ja tulevaisuudessa myös sitten tietysti energiavarastointiteknologioista, koska siellä on myöskin mielenkiintoisia kehitysvaiheita tapahtumassa nimenomaan lämmönvarastoinnissa. Ja normaalisti kun me puhutaan energiavarastointiteknologiasta, aika useasti me puhutaan akustoista, jolloin puhutaan sähkövarastoinnista, mutta siellä on myöskin tämmöisiä niin sanottuja lämpöakustoja, eli millä tavalla me saadaan ne lämpöenergiaa varastoitua tietynlaisiin erilaisiin massoihin, niin se myöskin on todella mielenkiintoista tulevaisuudessa. Aivan. Ari, haluatko vielä täydentää sitten, mitä tarkoitetaan yritysten omavaraisella energiatuotannolla? Kun nyt tosiaan lähdettiin maatalousyrittäjiä, yrityksiä käsittelemään ja käsitellään tässä podcastissa, niin, ja Suvi mainitti näistä energiaprofiileista, niin kannattaa lähteä yrityksenä, kun halutaan lähteä omavaraisuutta energiantuotannossa, energiankulutuksessa miettimään, niin lähteä sen profiilin pohjalta selvittämään ja miettimään, että mitkä ovat helpoiten ensimmäisessä vaiheessa omalla tuotannolla, omaa potentiaalia hyödyntämällä tuotettavia energiajakeita, kuten sähköä ja lämpöä. Eli ei niin ostetakaan sitä lämpöä ulkopuolelta, vaan tuotetaan se esimerkiksi hyödyntämällä aurinkolämpöä, biomassasta tuotettua lämpöä, esimerkiksi tuottamalla biokaasua, joka poltetaan lämpönä tai tuotetaan lämpöä biokaasusta, tai sitten niin erilaiset bioöljykasvit, kuten rypsin tuottaminen ja siitä
biopolttoaineen jalostaminen. Kyllä, eli saa ihan luvan kanssa lähteä liikkeelle helpoimman kautta ja miettiä, että mikä sopisi siihen omaan. Joo, ja laskelmat kannattaa tarkasti tehdä ja selvittää, mikä on kannattavinta, ja siitä lähtien sitten aina eteenpäin. Ratkaisuja nykypäivänä löytyy markkinoilta pilviin pimein, millä saadaan sähköä, lämpöä ja biopolttoaineita tuotettua, että aina omakohtaisesti oman tilan tarpeiden mukaan lähtien ratkaisuja ottamaan käyttöön. Kyllä. No laskelmista, kun puhutaan, niin ihan taloudellisia säästöjä voidaan varmasti saavuttaa näillä energiakustannusten hallinnalla ja energiaomavaraisuuden lisäämisellä, niin kerrotko Suvi tästä? No tietysti tässä täytyy näin tutkijana sanoa, että riippuu vähän tulokulmasta ja miten ongelmaa rajataan, mutta se, että jos ajatellaan sellaisia teknologioita, mitkä nyt on aika yleisesti hyväksyttyjä ja sellaisia toimivaksi havaittuja, niin jos mietitään esimerkiksi maatilakokoluokkaa, että on se sitten sikala esimerkiksi, niin siellä voidaan saada erilaisilla hybridiratkaisuilla, missä on lämpöpumppuja ja esimerkiksi hukkalämmön talteenotto, niin siellä voidaan saada oikeasti neljänneksen säästöjä esimerkiksi polttoainekulutukseen. Ja jos ajatellaan sitten esimerkiksi aurinkosähköä ja yhdistettynä vaikka vesi-ilmalämpöpumppuun, niin silloin sieltä ruvetaan puhumaan energiainvestoinneista. Me puhutaan sellaisista asioista kuin takaisinmaksuaika ja sisäinen korkotaso, eli mikä on investoidun euron tuotto, niin silloin me ruvetaan puhumaan jo semmoisista efektiivisistä eli sisäisistä korkokannoista, jolloin mennään sinne yli 12%, eli saadaan ihan oikeasti myöskin niin kuin ajateltua se semmoisella sijoituslogiikalla. Eli aina kun me tuotetaan itse energiaa, niin silloin me myöskin niin kuin, se tuottaa meille jotain. Ja energiainvestoinnithan on pitkäikäisiä investointeja, että se takaisinmaksu aika yksin ei kerro sitä totuutta, vaan se täytyy aina miettiä myöskin sen, että kuinka paljon se meille tuottaa sen elinkaarensa aikana, joka on useita kymmeniä vuosia. Eli kyllä sieltä ihan huomattavia säästöjä on saatavissa, mutta kuten Ari tuossa just sanoi edellä, niin on äärimmäisen tärkeää, että ne tehdään sen oman energiaprofiilin mukaan ja hieman käytetään aikaa siihen suunnitteluun, että siitä tulee hyvä kokonaisjärjestelmä, että ei lähdetä osa-optimoimaan jotain tiettyä osasta, vaan mietitään sitä vähän enemmän kokonaisuutta, jolloin sillä myöskin tulee sitten ehkä ne parhaat säästöt. Kyllä. No tiiviisti, jos mietitte, että miten erikokoiset ja erityyppiset maatilakiinteistöt sitten eroavat toisistaan energiakustannusten hallintaan ja tähän omavaraisuuteen liittyvissä mahdollisuuksissa. Ari, kerrotko siitä? Joo, eli jos mietitään, niin erityyppisiä tuotantoratkaisuja tai tuotantotyyppejä, eli esimerkiksi niin broileri, kanan, kalkkunan tuotanto vaatii runsaasti lämpöä ja sähköä viilennykseen ja lämpötilahallintaan. Sikatalous vaatii lämpöä, ei niinkään paljon sähköä, mutta lämpö on siellä erityisen tärkeää. Lehmätilallinen, riippuen vähän tietysti onko robottitila vai onko normaali niin parsilypsy tai lypsyasematila, niin siellä sähkön merkitys on korostunut, että lämpöä he eivät niinkään tarvitse, vaan sähköä maidon viilennykseen ja robotin käymiseen. Viljatilan merkittävin kustannus on sitten taas niin tuo polttonesteet viljan kylvään ja puintiin ja tietysti kuivaamiseen, tai tietysti hakkeellakin se kuivaaminen voidaan toteuttaa, ei siinä mitään. Tuossahan ne oikeastaan sanoneet, no metsätila on sitten vielä yksi, ja siellä vähän, että miten hommat hoidetaan, niin polttoaine on siellä se oleellinen ehkä tämä energian kulutusmuoto. Tietysti tuossa unohtuu esimerkiksi niin sikatilalta ja tietysti nautatilalta niin polttoaine mainita, mutta ne nyt on, eli siellä aika isot polttonestekulutukset on johtuen viljan viljelystä ja tietysti heinän niin tuotannosta, niin on merkittäviä näissä. Mutta tuossa on niin kuin tyypiteltynä erityyppisiä tiloja. Tietysti kasvihuoneet, heillä lämmön tuotanto on niin kuin se oleellinen energian kulutusmuoto osaltansa kanssa. Tuloako Suvi sinulle muita mieleen, mitä olisin tuosta unohtunut tuosta listasta?
No ei tule muita mieleen, että muistelin tässä historiaa hybridijärjestelmän niin kuin suunnittelijana kautta myyjänä, eli näitä energiaprofiileita on jonkin verran katsonut, ja se on juurikin, mitä Ari sanoi, että siellä on se, mitä energiavektoria, onko se lämpöä, sähköä, vai puhutaanko me mahdollisesti sitten muista esimerkiksi polttonesteistä, niin se vaihtelee tosi paljon juuri sen mukaan, että mitä tilalla tuotetaan, ja juuri se, että sikatilan energiakulutuksen profiili ja se, että mitä energiavektoria siellä tarvitaan eniten, niin se on ihan erilainen kuin broileritilalla. Eli oikeastaan ei sillä tavalla lisättävää. No onko näissä hybridienergiaratkaisuissa sitten suoraan tavallaan jotain sellaisia? Me ollaan tuossa ensimmäisessä jaksossa käyty läpi vähän näitä eri tyyppejä, mitä voi sitten suositella enemmän vaikka sähkön tuotantoon ja sitten jotain muuta tuotantomuotoa enemmän siihen lämmön tuotantoon. No sähkön tuotanto esimerkiksi niin riippuu siitä energian kulutuksen profiilista. Eli esimerkiksi jos broileritilaa mietitään, niin sähkön kulutus on voimakkaimmillaan, eli eniten jäähdytystä tarvitaan kesäaikaa, jolloin aurinko paistaa ja sitä kautta on sähköä saatavilla. Esimerkiksi tällainen tuli esimerkki mieleen. Ja sitten taas polttoaineen tuotanto, tämä ensimmäisen sukupolven biodiesel on hyvä vaihtoehto käyttää sekoitteena niin fossiiliselle polttoöljylle. Eli sitä pystyttäisiin kohtuullisen investoinnein tiloilla tuottamaan. Ja tietysti myös biokaasua ei voi unohtaa, että se on hyvä polttonesteiden korvaaja. Toki investoinneista puhutaan silloin monen kymmenen kertaisina. Ja perinteisellä teknologialla varustetut traktorit ei enää sitten käykään, että siihen pitää konvertointisarja traktoreihin toteuttaa, ja se ei aivan jokaiseen traktoriin niin helposti onnistutukaan. Niin, aivan. Mutta sitten tämä biodiesel varmaan on sellainen asia, joka kiinnostaa, että onko tästä, miten paljon tätä käytetään? Biodieseliä eli biopolttoöljyä, ensimmäisen sukupolven bioöljyä, niin tiedän ainakin joku sen yrittäjän, maaseutuyrittäjä, jotka sitä itsellensä on tuottanut, mutta kannattavuuteen se on heillä kaatunut. Ja tietysti osaltansa myös siihen, että rypsi on haastava kasvi näillä leveysasteilla kasvattaa, että kaikki vuodet ei tuota yhtä hyvää rapsisatoa kuin parhaammat vuodet. Että siinä on aina se kannattavuusongelma sillä puolella. Kyllä, eli sekin kannattaa sitten tarkkaan arvioida, että mikä on sitten kannattavaa siinä omalla tilalla. Kyllä. No kertoisitteko pari esimerkkiä, jossa on saatu aikaan säästöjä ja positiivisia ympäristövaikutuksia kiinnittämällä huomiota näihin kiinteistö- ja energiakysymyksiin? Haluatko vaikka Suvi aloittaa? No joo, no mullahan niitä tietysti on jonkin verran hyviä esimerkkejä, koska on näitä järjestelmiä suunnitellut ja sitten on myöskin niitä ihan niin kuin myynyt. Eli joka kerta, kun mä oon semmoisen saanut myytyä, niin joka kerta se on ollut semmoinen positiivinen kokemus, niin tietysti energiakulutuksen, ostoenergiamäärän vähentämisenä, energiatehokkuuden parantamisena, mutta sitten myöskin tietysti aina kun me mietitään sitä, että kun energiatehokkuus paranee ja itse tuotetaan tai sitten itse tuotetaan energiaa, niin silloin se tarkoittaa sitä, että meillä niin kuin päästömäärät ympäristöön, jos me puhutaan hiilidioksidipäästöistä, me puhutaan hiilijalanjäljestä, niin kyllä me saadaan sinne vähennyksiä sitä kautta hiilijalanjälkeen myöskin pienennettyä. Tämähän on sitten, jos me puhutaan tämmöisistä asioista kuin kestävä elintarviketuotanto, niin se on äärimmäisen tärkeää, että se tulee huomioiduksi myöskin sitten siellä, että mitä siellä maatilalla tehdään sen kyseisen kestävyyden edistämiseksi. Ja joka kerta ne on ollut positiivisia keissejä, että niitä mulla nyt on jonkin verta niin maatilakohteista kuin sitten maaseutuyrityksistä. Kyllä mä sanoisin, että joka kerta se on ollut positiivinen kokemus, koska harvemmin investointia päätöksiä tehdään puhtaasti tunteella. Kyllä nämä yleensä on aika taloudellisin perustein, kun ne tehdään. Kyllä, eli hyviä kokemuksia. Ja yksi viljelijä kertoi siitä, että kun asensi tämmöisen maalämpöjärjestelmän, niin sen ansiosta työaikaa säästyi todella merkittävästi ja vuosien varrella se on sitten kasautunut siinä, että tämä oli ehkä tämmöinen vähän niin kuin yllättäväkin niin kuin lisäpositiivinen niin kuin ilmiö
siinä, että ei tarvinnut enää sitten, tietysti siellä oli sitten semmoinen niin kuin pienempi järjestelmä, jonne sitten manuaalisesti vielä syötettiin sitten polttoainetta, niin siinä oli sitten ajan säästöä myös. Kyllä, esimerkiksi aika paljon just, että jos ollaan käytetty lämpöenergian tuottamiseen paljon haketta, niin silloin, että siirrytään johonkin toiseen maalämpöön, lämpöpumppuihin sitä kautta ja hukkalämmön talteenottoon, niin kyllähän siitä sitten tietysti semmoinen tietynlainen työkuorma vähenee. Ja jokainen voi itsellään ja omalla kohdallaan sitten miettiä, kuinka arvokasta se on, koska aikahan on ehkä arvokkainta tänä päivänä, mitä meillä ihmisillä on. Kyllä. Ja työtä varmasti on tehtäväksi maaseutuyrityksissä ihan riittämiin. Ari, tuleeko sulla mieleen jotakin tällaisia positiivisia esimerkkejä näistä kustannusten hallinnasta? Joo. Olen itse toiminut suurelta osin tai paljon näissä biokaasuhankkeissa ja siltä puolelta mieleen tulee parikin tapausta, jossa niin viljelijä yllättyi siitä, kuinka paljon hänellä väheni ostolannoitteen määrä, tarve, kun hän otti käyttöön biokaasulaitoksen ja laitoksen etunahan on tosiaan se, että mädäte, joka laitoksen lopputuote on, joka levitetään sitten pellolle, niin siinä fosfori ja typpi ovat osaltansa nopeammin kasvin hyödynnettävissä muodossa. Eli liukoisen typen ja fosforin osuus on suurempi kuin syötteessä lannassa, normaalissa lannassa. Ja se tosiaan pääsi yllättämään pari isäntää, että ei enää tarvinnutkaan ostaa apulantaa antaa niin paljon. Eli tällaiset pienetkin piirrat vaikuttaa sitten kokonaiskannattavuuteen, esimerkiksi biokaasulaitosinvestointia mietittäessä. Kyllä, ja jos on oikein ymmärtynyt, niin nämä lannoitteiden hinnat on viime aikoina noussut tosi kovasti, että siinä mielessä tietysti toki biokaasulaitokseen on sitten omat investointinsa, mutta sitten toisaalta jostain voi sitten jonkun verran säästää. Kyllä. No onko jotain vielä, mitä haluaisitte tuoda esiin maaseudun kiinteistöenergiakustannusten hallinnasta ja energiaomavaraisuudesta? Tosiaan niin sen verran haluaisin mainita, että omaa tilaa kannattaa katsoa erää. Kun lähtee näitä asioita miettimään, niin omaa tilaa kannattaa lähteä helikopteriperspektiivistä katsomaan. Eli katsoa, minkälainen se kulutusprofiili on, muodostaa sen. Ja sen jälkeen, kun sen tietää, tuntee, niin lähteä miettimään siltä pohjalta, että millä mä pystyisin esimerkiksi polttoaineen kulutuksen korvaamaan ja tai sitten sähkön kulutusta pienentämään tai sähköä tuottamaan omalla tilalla. Kun nämä mahdolliset potentiaalit tilalta on määritelty, niin sen jälkeen tehdä suunnitelma, minkä pohjalta lähtiä asiaa viemään eteenpäin. Ja lähtiä selvittämään aina yksittäisiä teknologiainvestointeja ja niiden kannattavuutta ja suhteuttaa sen sitten kulutukseen ja potentiaaliin ja laskea se kokonaiskannattavuus ja yleensä ottaen kannattavuus millekin kullekin investoinnille ennen kuin lähtee toteuttamaan. Ja sillä lailla saadaan hommasta helpommin kannattavaa ja systemaattista. Eli suunnittelu on mun mielestä tärkeää, kun mietitään maatilojen energiantuotantoa ja kulutusta. Se on ihan oikein, mitä Ari sanoi, että se suunnittelulla se on tosi merkitystä ja se, että se suunnitellaan tämmöisenä niin kuin kokonaisuutena, koska siinä vaiheessa, kun sitä ruvetaan toteuttamaan, niin harvoin se ihan kaikki toteutetaan yhdellä kerralla, riippuu tietysti vähän tilakoosta, mutta isommissa järjestelmissä niin todennäköisesti joudutaan porrastamaan sitä toteutusta, niin silloin kun se suunnittelu tehdään, niin se on myöskin tietyssä mielessä helpompaa se. Sitten se toteuttaminen, se antaa sitä varmuutta siihen toteuttamiseen sitten myöskin, että se, kun se toteutetaan osina, niin siellä ei sitten tule sitä sellaista osaoptimointia, vaan se, että se on mietitty alun perinkin tämmöisenä vähän suurempana kokonaisuutena. Ja kokonaiskannattavuus on se, minkä kannattaa pyrkiä. Kyllä. Osa kannattavuus on kokonaiskannattavuus. Ja sitä mukaan lähtiä miettimään ja suunnittelemaan ratkaisuja. Kyllä. Eli yhteenvetona voisi sanoa, että kannattaa lähteä tosiaan vähän sieltä kauempaa miettimään, että tuntee sen oman tilansa ja mitä voi tehdä jo vaikka heti tänään, niin miettiä, että mistä pystyy säästämään ja sitten lähteä sitä kokonaissuunnittelua viemään eteenpäin ja miettiä, että millä aikataululla kannattaa sitten lähteä eteenpäin.
Kyllä. Oikein paljon kiitoksia tästä keskustelusta Suvi Karirinne ja Ari Haapanen. Kiitoksia. Lisää maaseudun energiaratkaisuista kuulet Hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjan muissa jaksoissa, jotka käsittelevät tuulivoimaa, aurinkoenergiaa, metsäenergiaa, lämpöpumpputekniikkaa, biokaasutuotantoa sekä maaseudun energiantuotannon rajoitteita ja tulevaisuuden näkymiä. Tämä oli Seinäjoen ammattikorkeakoulun ja Vaasan yliopiston yhteisesti tuottama Hybridienergiaratkaisuja maaseudulle podcast-sarjan toinen osa. Tervetuloa kuuntelemaan sarjan muut jaksot ja löytämään juuri sinun yrityksellesi ilmastoviisas ja energiatehokas energiantuotantoratkaisu.